No mutta hei, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on ystävänpäivä. Ja mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että me juhlitaan sekä kaikkien ystävien päivää, joten laittakaa ihmeessä teidän parhaimmille ystäville, kaikille teidän ystäville hyvät ystävänpäivät. Mutta myös se, mikä tulee hyvin vahvasti ystävänpäivästä mieleen, on tietenkin rakkaus. Rakkaus, joka kukoistaa, ja siitä tulee hyvin vahvasti mieleen, että kumpa olisi oma kumppani, kumpa olisi niinku oma sielun toveri niinku viettämässä sitä ystävänpäivää. Joillakin on se, joillakin ei ole se, mutta ei hätää, niin kauan kuin sulla on edes joitain ystäviä, joitain ihmisiä sun elämässä, niin silloin kaikki on hyvin. Joten älä huoli. Tänään kuitenkin ystävänpäivän kunniaksi ja minun kanavani tittelin takia, joka on siis Ikuinen lapsi ja käsittelen kaikkia rakkaita animaatioelokuvia teille kaikille, niin nyt on luvassa jälleen kerran uusi Top 10 video. Ja nyt käsitellään animaatioelokuvista tuttuja, rakastavaisia, sydänkäpysiä, ja niitä onkin helvetinmoinen määrä. Pelkästään jos miettii jotain Disney-klassikkoja, niin Disneyn prinssejä ja prinsessoja on ihan saakelisti, joten tähän top 10 ei todellakaan kaikki mahtunut. Mut hei, tässä on kuitenkin niinku mun mielestä parhaimmat tämmöiset sydänkäpyset, ja kun mulle mietitään tämmöisiä animaatiopareja, niin tässä on ne, mitkä mulla tulee aika lailla niinku eniten mieleen. Joo, ja sanottakoon jälleen kerran, että kaikkia pareja ei pystytty tällekään videolle laittamaan. Se on aina täysmahdottomuus, joten kerro ihmeessä kommenteissa sun omia lempparipareja ja kerro, että mitä esim. Tässä listalla olisi ehdottomasti pitänyt olla. Juu, eiköhän mennä itse videon pariin, ja siellä 10 on Sinbad ja Marina. Elikkä DreamWorksin Sinbad-elokuvasta tuttu parivaljakko, joka aika pitkälti niinku kinastelee koko leffan ajan. Toki Sinbad, kun ensimmäisen kerran näkee Marinan, niin sen silmissä oikein huokuu, oi, miten kaunis nainen, minä rakastan sinua. Ja vähitellen myös Marina alkaa lämmetä Sinbadille ja näkee, että hänessä on paljon semmoista samanlaista henkeä kuin hänessä. Marinakin haluaa niinku olla tämmönen niinku seikkailija, ja hänkin kuuluu sitten merelle. Et hän tajuu tämän leffan aikana, että hän kuuluu merelle, ja sen takia on helppo nähdä, että minkä takia Sinbad ja Marina kuuluu yhteen. Et kun ne on ensin kinastellut, ja sitten jossain vaiheessa ne on pelastanut toinen toistensa henkiä, niin sitten ne käy semmoista rauhallista keskustelua, missä ne keskustelee ihan sitä, että mitä ne on halunnut elämältä ja miksi heidän polkunsa on vienyt niinku merelle. Ja tietysti kun ne suutelee lopussa, niin onhan se ihan helvetin eeppistä ja ihanaa. Ja jotenkin, siis ne on myös animoitu silleen, että molempien luukki on semmoinen, että Sinbad on tosi komea mies ja Marina on tosi kaunis nainen. Niin niistä jollain tavalla niinku, ne on tosi seksikkäitä animaatiohahmoja, jos näin voi sanoa. Siis, jos miettii koko elokuvaa, esim. Sitä Aeris, Jumalatartakin, niin sekin on animoitu jotenkin yliseksikkääksi. Ja tämmöisiä tapauksia on monia ollut niinku animaatiohistorian aikana, että hahmot on animoitu jostain syystä niinku erittäin semmoisiksi komeiksi ja kauniiksi, niinku, ja ne tihkuu seksiin. Joo, ei siinä. Tämä ei ollut nyt tämän videon tarkoitus kuitenkaan, että ketkä hahmot ovat seksikkäimpiä. Siis Sinbad ja Marinan kemia on aika lailla just täydellinen. Katso sitten, Suomi-dupilla varsinkin on tosi täydellinen, ja niiden riitely on aivan parasta niinku komiikkaa. Ja sitten kun ne pikkuhiljaa alkaa lämpenee toisilleen, niin se on se juttu. Okei. No, siellä 9 Kovu ja Kiara
ai että, mä oikeasti pitkään mietin, laitanko mä Kovun ja Kiaran tälle listalle, koska ne ovat käytännössä Simbajan alakopio, mutta voi pojat, miten mä olin niinku aina lapsena jo sille ihan liekeissä, kun ruudulla oli ei Simba, vaan siis Kovu ja Kiara, koska no Kiara on ensinnäkin tosi söpö leijona, ja musta on niinku hienoa, että korostuu se Kovussa semmonen niinku pahan pojan imago, koska se on vähän, siinä on samaa näköä kuin Skaaris, sama niinku värit, ja sitten kun siis aina semmoiset parit, jotka vähän niinku eroaa vahvasti toisistaan, että Kiara semmonen kiltti tyttö, kiltti prinsessa, joka haluaa, ettei hänen isänsä koko ajan niinku määrää häntä ja ylisuojele häntä. Ja sitten Kovu on semmoinen kova jätkä, joka tulee paikalle. Hänen tehtävänään on tappaa Simba ja tämmöistä. Ja sitten välit lämpenee, Kovu ja Kiara rakastuu toisiinsa, oppii toisiltaan elämästä paljon. Kovu enimmäkseen Kiaralta oppii paljon niinku elämän iloista sun muista. Ja joo, siis en mä tiedä, mä uskon, että varmaan moni on niinku ihkunut onnesta sekaisin aina ja sympannut näitä niinku yhteen. Ja näiden rakkaustarina on niinku tosi hyvin kirjoitettu, niiden rakkausbiisi on tosi hyvä. Se, miten ne pikkuhiljaa rakastuu toisiinsa, on tosi hyvät. Ja en tiedä, mä ite dikkaan niistä tosi paljon. Siellä 8 Mikki ja Minni. Tää on tämmönen niinku ikuisuusduo, ikuisuuspari, joka on ollut niinku Disneyn historian niinku alusta lähtien. Ja aina kun puhutaan, että kumpi on niinku ihanampi pari, kummalla on ihanammat rakkaustarinat, Aku Liineksellä vai Mikillä ja Minnillä, niin kyllä se on aina ollut Mikki ja Minni, koska siis Akun ja Iineksen suhde, niin se on aika pitkälti semmonen hauska, koska Akulla menee pinna helposti ja oikeastaan Aku lyö kärryy hyvin paljon niiden niinku suhteessa, koska Aku perseilee ja Akulla on hauskaa se niinku koko ajan niinku vihastuu tai sitten yrittää paljon. Niinku. Se on Akun show, vaikka se olisi Iineksenkaan. Mutta Mikis ja Minnis, niin välillä se on niiden kummankin show. Ja varsinkin toi Mikin Olipa kerran jouluelokuvassa, niin Mikille ja Minnille on tehty tosi hyvä rakkaustarina. Ja ne on aina ollut vähän semmoiset sydänkäpyset. Esim. Tossa Mikki, Aku ja Hessu 3 muskettisoturia, niin siinkin ne on vähän semmoiset niinku sydänkäpyset, kun Minni niinku on semmoinen tosi semmoinen geneerinen prinsessa hädässä ja sitten Mikki on semmoinen tavallaan prinssi. Niin, ja niillä on ollut historian aikana paljon tämmöistä. Niin kyllä mä niinku, se on aina ollut parina tommonen niinku legendaarinen, ikoninen, tosi niinku sulonen. Kyllä ne oli pakko tälle listalle laittaa. Sitten siellä 7 She-Ra ja Catra. Ja nyt mä joudun pahoitella jo saman tien, että jos et oo She-Ra-sarjaa kattonut, niin tää on aika vitun huge spoiler sulle. Pahoittelut tästä niille, jotka ette oo She-Ra-sarjaa kattonut. Ja jos et oo She-Ra-sarjaa kattonut, niin jumaleissa, menkää se kattoo. Löytyy Netflixistä. Tai ainakin joskus löytyy. En tiedä löytyykö enää, mutta joskus löytyy. No, suoratoistoissa aina niin kuin välillä löytyy ja välillä ei. Mutta kyllä se originaalisarja pitäisi olla, että pitäisi löytyä. Mutta kun Netflix on poistanut esim. King Julien sarjankin, mikä oli Netflix Originals, niin ei siihen voi luottaa enää niin kuin missään määrin, että mitä sinne jää ja mitä ei. Mutta joo, She-Ra ja Catra, mä halusin heidät laittaa myös tälle listalle nyt senkin takia, ettei tähän nyt pelkkiä heteropareja tule. Mutta animaatiot on vähän semmonen, että siellä aika lailla pelkkiä heteropareja on, mutta mun täytyy myöntää, että She-Ra ja Catra on siinä mielessä hyvä pari, että se tuli ihan täysin puskista meikäläiselle, kun mä katsoin sit sarjaa, koska mä en ollut ennen niitä nähnyt kertaakaan niin kuin piirrettyä niin kuin homoseksuaalipariskuntaa. Tai no jossain aikuisten piirrossarjoissa, kuten Simpsoneissa tai jossain vastaavassa, niin on saattanut jotain nähdä. Mutta koska She-Ra oli tommonen ihan niinku lastensarja, ihan lasten ohjelma, niin mulle tuli täytenä yllätyksenä se sarjan loppu, kun She-Ra ja Catra
suutelee ja niillä on ollut koko ajan tämmönen, että he on rakastanut toisiaan. Niin mä olin samaan aikaan liekeissä ja samaan aikaan ihan hemmetin yllättynyt tästä. Ja mä olin yllättynyt tosi positiivisesti, koska mä olin toivonut jo niinku pidemmän aikaa niinku rakkaustarinaa niinku homoseksuaalipareista myös piirrettyjen puolelle. Kyllä. Sitten sijalla 6. Shrek ja Fiona. Kun mä lähdin tekemään tätä listaa, niin mulle tuli Shrek ja Fiona myös niinku saman tien mieleen. Ja no, mä en sano, että kyseessä on mikään maailman suloisin pari, koska ne ovat jättejä, ne ovat örkkejä, mutta niinku, niiden välille on saatu niin paljon dynamiikkaa. Siis Shrek 1 on aivan loistava rakkaustarina. Se on vähän niinku parodia Kaunotar-hirviöstä. Ja myös aivan loistava niinku rakkaustarina heidän välillä. Ja sitä rakkautta jatketaan upeasti myös 2. ja 4. myös tätä rakkaustarinaa vedetään upealla semmoisella rakkausfantasialla, missä on myös jälleen kerran parodiamausteena, niin ne on aivan huikea pari. Oli kyse sitten heidän niinku tämmöisistä ihanista hetkistä, kun ne joko piereskelee altaas yhdessä tai jotain vastaavaa, tai sitten kun ne riitelee, niin nekin on tosi upea, niiden kemiat on tosi hyvät niissäkin kohdissa. Ja en tiedä, siis Shrek ja Fiona, ne vaan toimii yksinkertaisesti. Ne on aivan huipputiimi. Ja sen takia muun muassa toi Shrek 3 onkin aika paska, koska siinä Shrek ja Fiona ei nähdä yhdessä juurikaan. Alussa ehkä hieman ja sitten lopussa hieman. Niin sen takia se on paska. Mutta 1, 2 ja 4, ne näyttää tosi paljon tätä heidän rakkaustarinaa. Ja mitä niinku he ovat parina. Niin sen takia on aivan loistoleffoja. Kaikki. Niinku osittain se on yksi syy. Okei, sitten top 5 pari ja 5. sijalla löytyykin sitten Belle ja Hirviö. Ja mitä enää tästä parista sanoa, siis tämähän on ikoninen satu, missä prinsessa rakastuu hirviöön. Ja tää on ikoninen satu niinku sille, että ulkonäöllä ei ole väliä. Et sehän on tämän niinku sadun niinku se pointti. Että hirviö on silti niinku sisältä hyväsydäminen ja niin edespäin. Ja moni on sanonutkin, että hirviö ei sit loppujen lopuksi edes kauhean hyvän näköinen prinssinä ollut. Toki senkin suhteen paljon mielipiteitä riittää, mutta siis se on helvetin hyvin tehty se rakkaustarina, miten alkuun Belle niinku pelkää hirviötä, sitten hirviö pelastaa Bellen kerran ja sitten alkaa pikkuhiljaa, ne alkaa toisistaan välittämään, alkaa syntyä heidän välille lämpöä, kitkaa ja sitten on se hyvä se laulukin, että kun Bellekin on silleen, en tunne, mä en muista miten se laulu menee, mutta se niin siinä selittää silleen, että tää on uusi tunne, tää mikä mulla on, se on niin ihmeellistä ja kaikkea tämmöistä, mutta ja sitten se on tosi koskettavaa siellä lopussa. Ja jälleen kerran tulee spoilereita tosiaan, mutta on ihme, jos et ole Kaunotarin hirviöä nähnyt, niin kun hirviö melkein kuolee. Ja siellä sanotaan rakastan sinua ja jne, se on huippu. Se on aivan älyttömän, pistää joka kerta tipan linssiin, mutta anyway. Mennään sijaan 4 ja siihen olen laittanut Tianan ja Naveenin. Koska mä oon aina rakastanut näitä molempia hahmoja yksilöinä. Tiana on aivan huippuprinsessa ja Naveen on huippuprinssi. Ja sitten parina nämä on aivan loistavaa myös. Ja mitä mä voin nyt heistä sen enempää sanoa, kuin että molemmilla on unelmia. Ja sitten ne käsittävät niiden unelmien lomassa kuitenkin. Tai ne unelmien lomassa löytävät sitten rakkauden. Ja alkavat tajuta niinku asioita elämästään. Tiana tajuaa sen, että hänen unelmana on ollut siis saada tämä ravintola. Ja hän tajuaa jossain kohti, että yksin sen ravintolan saaminen
ei olekaan huippuhomma, että se olisi niin mukavaa tehdä jonkun kanssa. Ja Naveen sitten puolestaan tajuaa sen, että rahalla ei ole niin paljon väliä, vallalla ei ole niin paljon väliä, jos löytää niin kuin tosi rakkauden. Ja en mä tiedä, siis nämä on aivan loistava pahis. Mä rakastan niitä molempia. No siis ihan älytöntä on ylipäänsä se, että sammakoista on saatu ihan älyttömän sulosia. Niin kuin, miten ne voi olla niin sulosia sammakoita? Ei, mä en ymmärrä. Se elokuva on muuttanut mun käsityksen sammakoista täysin. Ja se leffa on tehnyt, niin kuin, se on tehnyt sammakoille kunniaa. Mä en aiemmin niin paljon välittänyt sammakoista, mutta sen leffan jälkeen mä oon pitänyt sammakoista tosi paljon. Mut joo, ne on aivan loistava pari. Siellä 3 olen laittanut Simpan ja Nalan, ja tosiaan se nyt pääsee Kiaran ja Kovun edelle sen takia, että Kiara ja Kovu on tavallaan kuin kopio Simpasta ja Nalasta. Ja Simpan ja Nalan rakkaustarinassa on muutenkin tosi paljon voimaa. Siis ottaa huomioon, että kun ne on lapsena toisensa nähnyt, niille tulee pitkä ero. Mutta sitten heti kun ne aikuisina tapaa itsensä, niin kuin kohtaa toisensa jälleen, niin heidän rakkaus rupeaa saman tien kukoistamaan. Ja se on ehkä Disney-historian yhtiä hienoimpia rakkauslauluja, se Can You Feel the Love Tonight. Et mä en niinku voi niinku muuta. Se biisi ansaitsee kaikki ylistykset. Mutta joo, se on upeasti tehty, niiden kemiat toimii tosi vahvasti ja en tiedä siis. No Leijonakuningas muutenkin on mun lemppari elokuva, niin no sekin varmaan vähän kärryy tätä sijoitusta. Joo. Sitten sijalla 2. Hiccup ja Astrid. Mä pohdin pitkään, että laitanko mä Hiccupin ja Astridin jopa ykkössijalle, koska se on parina ensimmäinen, joka mulle tulee aina niin kuin ekana mieleen. Kun mä lähden miettimään niin kuin animoituja pareja, sydänkäpysiä, niin mulle tulee aina ekana mieleen Hiccup ja Astrid. Ja en mä tiedä syytä. Siis syy on varmaan se, että niillä on aivan huikea niin kuin se suutelukohtaus. Siis se on aivan huikea ja se antaa mulle joka kerta kylmät väreet. Sehän on muuten niin kuin perinteinen niin kuin rakkaustarina niin kuin siinä mielessä, että Astrid ei näe Hiccupia kauhean niin kuin, ihmeellisen. Se näkee semmoisen laiheliinipojan, semmoisen vähän nörtihkön pojan ja semmoisen, joka ei ole kauhean niinku rohkea, semmoinen vähän niinku nössö. Mutta sitten pikkuhiljaa se alkaa nähdä Hiccupin eri valossa, että se onkin oikeasti rohkea tyyppi. Ja se on löytänyt lohikäärmeessä niinku uuden puolen, että lohikäärmet ei ole kaikki pahoja. Ja se näkee sen vähän niinku tämmöisenä sankarina, että Hiccuppi, eli hikotus, toi niinku nämä yhteen, lohikäärmet ja viikingit. Ja niiden rakkaustarinaa viedään hyvin koko siis Näin koulut lohikäärmeet trilogian aikana, missä kakkosessa ne on jo tavallaan niin kuin yhdessä ja niillä on hyvää semmoista keskustelua, kun ne on yhdessä. Ja sitten kolmosessa, missä ne menee naimisiin. Ja se kolmosen loppu, taas jälleen kerran spoilereet, jos et ole nähnyt elokuvaa. Katso elokuvaa ihmeessä, tule sitten katsomaan video takaisin. Niin siellä ne sitten perustaa perheen, ne saa lapsia ja ai että. Niiden niin tää rakkaustarina noin kokonaisuutena on niin huikea, niin senkin takia se ansaitsi päästä tälle listalle. Mut joo, tääkin olisi voinut ihan hyvin olla ykkössijalla. Seuraavaksi käydään nopeasti kunniamainintoja, ja ensimmäinen kunniamaininta Tulio ja Chell Via Eldorado-elokuvasta. Tääkin pari hihkuu seksiä, ainakin Chell, joka on varmasti monen pikkupojan, ellei jopa aikuisenkin miakkosen ollut märkä uni aikoinaan tai edelleenkin. Se on älyttömän seksikäs hahmo. Niiden parin välillä on laitettu älyttömästi seksivitsejä. Ja ne on aivan huippupari. Minä en voisi elää ilman niitä. Sitten Car ja Ellie, Up kohti korkeuksia elokuvasta. Heitä ei pääse hirveän paljon yhdessä näkemään, mutta Upin alku jo todistaa sen, kuinka niin kuin iloista heidän elämä on ollut. Ja pitkin leffaa, kun Uppia katellaan, niin sekin jo näyttää, miten tärkeä Carlille on Ellie ollut ja miten tärkeä se rakkaustarina on ollut. Ja
miten niinku tärkeä osa se on elämää. Se on se aivan huikea niinku kaari ja se alku on vähän kuin lyhyt elokuvan oloinen tämmönen kollaasi, mikä sitten kertoo heidän elämästä. Ja niiden elämässä on ollut paljon rakkautta. Se on ollut aivan huikea elämä. Sitten ehdottomasti kunniamaininta oli pakko saada myös Aladdin ja Jasmine, jotka on varmasti monen myös suosikkeja. Jasminkin jälleen kerran jostain syystä tihkuu paljon seksiä. Hänellä on laitettu semmonen jännä seksikäs asu siellä loppumetreillä tuomaan iloa kaikille pojille, tai miksei vaikkapa naisillekin, niin ne on aivan huikea pari, niillä on hyvä rakkauslaulu, hyvin kemiat toimii ja joo, mitä lähtee enempää puhua Aladdinista ja Jasminesta. Sitten Max ja Roxanne Hoponpoppu-elokuvasta, ne on aivan lutunen pari siis. Aina kun katsoo ihan kummankin tahansa ilmeet, miten ne ilmeet on animoitu, kun Max on silleen höntti-ilmeessä, Roxanne ja Roxanne on silleen hyvin niinku ujosti kattoo ja vähän punastuneesti kattoo, että toi Max on niin ihana ja siis joo, mitä mä täällä teen oikeesti elämälläni, joo. Niin Max ja Roxanne on myös aivan ihana pari. Muumipappa ja Muumimamma oli tietenkin pakko saada tälle listalle. Osittain myös sen takia, koska jotkut olisi siellä lähtenyt heti vittuilemaan, että miksei täällä ole ketään muumihaamoja, siellähän on Muumipekko ja Niskuneitikin, mutta niitä en halunnut mainita nyt tällä erää. Muumipapalla ja Muumimammalla on huippuhetkiä, niiden rakkaustarina alkoi tosi mahtavasti ja on paljon jaksoja, missä kumpikin todistaa välittävänsä niin kuin toisistaan ihan älyttömästi. On jakso, missä pappa antaa mammalle aivan loistavan syntymäpäivälahjan ja on loistava jakso, missä mamma sitten käyttää sitä syntymäpäivälahjaa tehdessään niin kuin papan onnelliseksi ja jne. Niillä on huippuhetkiä myös. Sitten myös Homer ja Marge oli pakko päästä mainitsemaan, koska nyt Simpsonitkin on tullut yhtenä osana mun kanavalle tämmöisenä käsittelyaiheena, niin pakkohan Simpson-fanejakin on aina silloin tällöin niin kuin heillekin annettava nannaa, joten Homer ja Marge oli pakko laittaa. Ja ne on aivan huikea pari. Oli kyse sitten joko tämmöisistä riitajaksoista tai kun ne käsittelee niiden rakkautta tai yrittää löytää uuden tavan niin kuin ilmaista rakkautta harrastamalla seksiä erilaisissa oudoissa paikoissa. Ylipäänsä kaikki kohdat, missä Homer ja Marge päättää niin kuin harrastaa seksiä, niin on aina loistavia, hauskoja jaksoja, hauskoja kohtauksia. Ja muutenkin niiden niin kuin dynamiikkaa eikä kieltäminen, siis siinä on paljon, niillä on hyvää kemiaa. Ja paljon myös lutusiakin hetkiä, jos miettii niin kuin rakkaustarinaa, että on niitä jaksoja, missä Marge on tekemisissä jonkun muun äijän kanssa, mutta tajuaa kuitenkin, että Homer on niin kuin tosi rakkaus. Ja myös on semmoinen jakso, missä Homer on tekemisissä joidenkin naikkosten kanssa, yhden naisen kanssa, mikä oli vähän samankaltainen, kun se söi myös samalla lailla ruokaa niin kuin Homer, ja sitten oli semmoinen nainen, jonka kanssa hän teki niin kuin tämmöistä musiikkibisnestä. Niin kuitenkin näiden jaksojen niin kuin lopussa Homer tajuaa, että Marge on kuitenkin se tosi rakkaus. Ja siis niilläkin on paljon lutuisia hetkiä. Joo, mennään eteenpäin. Ja sitten seuraava kunniamaininta on Bright Mac ja Pierre Butter, koska jälleen kerran My Little Ponykin on suuri osa tätä kanavaa, joten pakkohan siitäkin sarjasta joku pari oli laittaa. Ja Applejackin vanhempien tarina on erittäin koskettava. Siis se pistää aina tipan linssiin. Se on ainoa jakso My Little Pony-sarjassa, mikä pistää mulla tipan linssiin. Koska niiden rakkaustarina on niin jotenkin tosi sulone, että kun on tavallaan niin kuin kaksi tämmöistä perhettä, jotka vihaa toisiaan, niin sitten niiden perheen kaksi niin kuin poika ja tyttö rakastuu toisiinsa ja alkaa tapailla salaa. Ja siis mä dikkaan, se on aivan huippu, ja se rakkauslaulu, minkä Pierre Butter vetää sitten tuolle Bright Macille, niin se oli tosi ihana, lutunen. No aivan lutunen pari. Kannattaa katsoa, jos ette ole nähnyt sitä jaksoa. Se oli 7 kauden, olisiko ollut 13 jakson muistaakseni, jos oikein muista. Mutta 7 kauden on ainakin.
Ja sitten viimeisenä kunniamainintana Pallister ja Ambrosius. Ja jälleen kerran oli pakko vielä mainita joku vähemmistöjen puolelta tämmönen pari. Ja Nimona-leffas, jos ette ole nähnyt, niin on yksi kahden miehen välinen tämmönen rakkaustarina, jossa Pallisteria syytetään niin kuin murhasta. Ja sitten Ambrosius, hänen oma niin kuin miehensä, hänen oma poikaystävänsä joutuu niin kuin pahaan tilanteeseen, missä hänen pitäisi tappaa oma niin kuin poikaystävänsä. Ja sekin rakkaustarina etenee. Siinäkin on lutuisia hetkiä, koomisia hetkiä. Nekin on aivan loistava pari. Yes. Ja sitten ykkössijaan. Ja ykkössijalle laitoin Wallyin ja Even. Eli tosta Wall-E-leffasta tutun robottikaksikon, mikä on aivan sydäntä särkevä, itken ilosta. Ne on lutunen robottikaksikko. Wall-E on ollut ilman mitään, ilman ketään niin kuin tosi pitkään. Ja sitten Eve tulee ja hän alkaa pitää sitä huolta ja hän alkaa sitten rakastumaan tähän. Ja kun Eve lähtee, niin hänen on pakko lähteä hänen peräänsä, löytää hänet ja hän ei halua päästää Eveä silmistään ja tekee kaikkensa hänen eteen ja sen eteen, että Eve esimerkiksi sen kukkasenkin saa perille, että maailma pelastuu. Ne on molemmat suuria tekijöitä niin kuin ihmiskunnan tulevaisuudenkin kannalta, mutta niin kuin myös niillä on aivan lutuisia hetkiä. Kuten esimerkiksi se, kun ne lentää avaruudessa, on aivan taianomainen ja kaunis sekä lutunen hetki. Se on aivan huikea rakkaustarina, jossa on tosi sydäntä särkevää niin kuin meininkiä ajoittain ja sit itkee ilosta. Ja joo, mä oon sanonut teille jo 100 kertaa. Jos et ole Wall-Eta nähnyt, niin kannattaa katsoa. Se menee niin kuin heittämällä top 10 parhaimpia rakkauselokuvia mun kirjoissa. Näin on näret. Ei siinä, tämmönen lista tällä kertaa. Ja mitä mieltä olitte vähän tämmöisestä hieman no, pintapuolisesti tätä ei ollut editoitu mitenkään kauhean niin kuin näyttävästi, mutta eihän mun videoita koskaan ollut oikein näyttävästi editoinut, mutta koska mulle tuli kiire, koska mä tein tämän videon eilen, niin mun oli pakko vähän jostain yrittää vähän niin kuin saada aikaa itselleni, koska oli hyvin niin kuin tiukka aikataulu. Ja mitä mieltä ootte ylipäänsä, jos mä tekisin niin kuin tällaisella tyylillä editoituja videoita, koska sit mä voisin tehdä niitä hieman enemmän ja nopeammalla tahdilla tai silleen, että niitä voisi tulla niinku kerran viikkoa tai kerran 2 viikkoa tai jotain vastaavaa, jotta ehtii. Ei siinä, mutta mitä mieltä olit tästä meikäläisen näistä, mitä mä valitsin pareiksi, mitkä on sun lempparipareja ja kerro ihmeessä, laita kommentteja ja jos tykkäsit tästä videosta, niin paina ihmeessä peukkua. Tilaa myös kanava, mikäli et ole sitä vielä tehnyt. Ja me nähdään taas jonkun seuraavan videon parissa, joten se on tällä erää. Moro!